No niin, hei, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaan kauan odotetussa videossa, tai te olette venannut tosi paljon, että mä kuvaan tänne. Tänään lähdetään ampumaradalle noilla aseilla, mitä mä ostin. Viime kerralla esittelin niitä, ja itse asiassa mä näytän yhden uuden tulokkaan. Mulla on siis tää Glock 19, minkä mä ostin. Mutta mä ostin toisen Glockin myös. Mä näytin tää IG-storissa, Snappy-storissa. Mutta nyt on Glock 17, ja tää on vähän niinku ns. Parempi versio tosta. Tässä siis tosiaan tää lipas näyttää vähän ehkä aidommalta, ja niinku oikeesti paremmalta kuin tossa toisessa. Plus, että tässä liikkuu luisti. Joten tää tulee olemaan aika mielenkiintoinen testaa verrattuna tohon toiseen. Noin avaatte rallaa tunnin päästä, mä lähden sinne ampumaradalle päin. Mulla on siellä täysin private ampumarata käytössä, täyspitkä 25 metriä, joten se on tunnin mun käytös, niin tulee kyllä siistiä materiaalia. Mä myös kysyin luvan, joten siellä saa kuvata. Se on hemmetin hyvä. Mä tulin tänne nyt tuntia liian aikasi, joten mitä vittua mä teen? 45 minuuttia nyt. En mä oikein vitti mihinkä kahvilaakaan mennä istumaan noitten kanssa. Tosiaan on kyllä tossa kassissa, mutta kyllä toi nyt näyttää tolta toi kassi, niin en mä kehtaa mennä kyllä mihinkä kahvilaan istumaan. Nyt ollaan ampumaradalla ja käydään kiinnittämään taulut. Aseet on tosiaan siinä ja pistetään nyt meikäläinen vaikka tuohon noin. Noniin, meni ihan hitokseen kauan aikaa oikeesti. Tossa niinku tyli 15 minuuttia, että mä sain edes lippaa täyteen tai noin. Joten nyt ammutaan ensimmäisen kerran. Täällä ei löydy mitään kuulosuojaamia tai mitään muitakaan, mutta ei kai sillä sitten niin väliä. No niin vittu! Vittu mikä meteli tästä lähtee. Siis tää oikeesti, tää potkasee ihan oikeesti. Nyt koitetaan sarjatulla. Testataan sitten tätä pistoolia. Katsotaan, että miten tästä lähtee. Oho! No vittu, tää on potkainen oikeesti aika mukavasti. Vittu, että tää väpät. Kyllä mä noin niinku osun, mutta mä en tiedä Mennään kattoo että osuuko mä edes tauluun. Mielenkiinnolla. No aika lähelle. Miten toi nyt sanois, aika vähän ympäri ämpäriä näitä on kyllä mennyt tänne, että jos siitä lähdetään, mutta siis on mä yhden melkein kympin ampunut, että miten se nyt sanois? Vähän lähempänä noi taulut. Läntetään toi tonne. Noin ja koitetaan. Testataan kauas.
Ai hitto. Siis tää menopeli on oikeesti ihan vitu mukava. Sitten seuraavaksi pistoon. Käydään eka kattoo vähän, että miten tää on osunut. Vähän ympäri ämpäri hänne on vähän mennyt. Aika lailla tonne alareunaan, mutta no, aina ei voi onnistua. Siis oikeesti, tää on ihan hemmetin mukava. Tässä on nyt mennyt joku puoli tuntia ja tuntuu, että mä en oo ehtinyt ampua kuin ihan vaan muutaman lippaallisen. Mutta meni alkusäädös tosi pitkään. Nyt noi pelaa oikein hyvin. Mä otan vaikka tää klokkia ensimmäisen. Tää on oikeesti ihan hemmetin mukava peli. Oikeesti siistii tästä, koska tässä jää tää luistin taakse ja tää liikkuu samaan aikaan kuin ampuu, niin ai että. Ja sitten sen jälkeen tämä. Ammutaan tää nyt ilmasarjatulta. Käydään vähän katsoa, että niin sitä on tullut osuttua. Musta vähän tuntuu, että ihan päin vittua, mutta katsotaan. No no joo, mä oon ampunut varmaan niinku joku, mitähän tossa olisi, 30-40 kutia ja yksi on osunut keskellä. Että olisi se voinut ehkä huonommin mennä. Entäs tää toinen? No, tää on mennyt vähän heikommin. Ei oo vittu osunut yhtäkään keskellä. Mut hei, nyt mä ammun vähän aikaa kyllä yksin. Mä veikkaan, että mä en ehdi nyt. Mulla on tässä enää 20 minuuttia aikaa. Niin mä haluan ampua yksin, niin mä ehdin mahdollisimman paljon ampua noilla vielä. Tai mä voin laittaa johonkin tonne reunaan kuvaamaan tän aseen. Katsotaan. Tai tän vitun kamera, siis ei asetta. Ei vittu vieläkään keskellä. Siellä on kuula jumissa. Mun täytyy himassa nyt katsoa, että miten mä saan pois, että mä en nyt rupea. Ollaan tällä samaisella penkillä tän asekassin kanssa. Ja nyt ampumiset done. Mä tulin jo yhdellä bussilla tän keskusta ja nyt venailen. Vielä 10 minuuttia, että pääsen vielä himaan käydään himas paremmin läpi ampumarata hommaa. Joo, just äsken kotio pääsin. Ja ottakaa mä riisun, niin keskustellaan vähän. Ai hitto, nyt on kotona ja oli ihan älyttömän mukavaa oikeesti. Mun tuntui vaan, että ei se tunti oikein riittänyt mihinkään. Tai sitten mun siinä alkusäädössä vaan meni niin paljon aikaa, että tuntuu, ettei se tunti riitä, mutta ainakin ensi kerralla ehkäpä
Voisin ottaa 2 tuntia ja katsoa, että olisiko se sopiva. Vähän harmittaa, jäi siihen klukkiin nyt se kuti sinne pesään, niin sanotusti. Mä en huomannut sitä ihan heti, niin mä ammuin muutamankin kerran. Ja sit vasta huomasin, että eihän täältä lähde mitään. Niin miten hitto semmosen saa pois? Siellä on nyt... Oota, katsotaan. Ei sitä saa, saakeli. Ei se näy siellä, mut siis... Mä en tiedä yhtään monta siellä on, mutta ihan tossa aika-alussa on saman tien. Et siinä voi olla kyllä, että siinä on muutamakin, koska mä ammun siihen varmaan 3-4 kutia. Ennen kuin mä huomasin sen. Mä en tiedä, miten mä saan tyhjennetty tän. Myydäänkö jotain tikkuja, millä pystyy työntämään noita kuulia? Mä näen sen itse asiassa tästäkin, kun katsoo tuohon noin, niin näkee. Pitää nyt alkaa tuota selvittää, miten vittu mä saan tuolta pojasta. Miettikää ihmeessä peukut, jos haluatte näitä ampumisvideoita vielä lisää. Oli ihan älyttömän mukavaa kuvailla, jos muuta. Ja kertokaa tonne mielipide, että haluatteko te näitä lisää? Mutta ei mitään. Se on ensi video. Morjes.